Ja terveisiä täältä Keski-Suomesta. Raha ei haise myöskään Keski-Suomessa. Täällä Keski-Suomessa tehdään rahaa. Valkoinen höyry on rahan höyry. Ja kun täällä on näitä kauniin näköisiä rakennuksiakin, niin mikäs täällä Keski-Suomessa kävellessä? Aurinko on noussut, niin kuin näkyy. Ja maisemat on tän näköistä. Ja täytyy tutkia tarkemmin, että miltä täällä Keski-Suomessa näyttää. Ronttikin vetelee täällä onnessaan. Se taas sai hullun kohtauksen äsken tuossa nurmikolla. Rontti, äläs vedä, hei. Mennään katsomaan, onko tuolla minkä näköistä toimintaa. Mutta tosissaan raha ei haise. Kuten havaitaan. Eikä mene, Rontti, sinne molahat. Mennään tsekkaamaan tarkemmin, mitä täällä on. Äläkä mene, Rontti, sinne multaa. Sä oot muuten ihan multainen joka suhteessa. Hoho. Tällainen aamukävely. Aamukävely täällä jossain. No. Ei näy kyllä ketään sukeltelemassa kumipuvussa täällä, mutta näis kattoo vähän lähemmin, miltä näyttää. Hienoltahan se näyttää. Hienoltahan se näyttää, ei siinä mitään. Veden pauhu on mitä mahtavin.